Sano minulle jotain suloista, jotain hellää ja huikeaa. Ei mitään tylsää tai alakuloista, eikä mitään masentavaa. Sano, että rakastat silloinkin, kun en ole herttainen. Että silti on naisista hurmaavin. Nyt saisit äänen sanoa sen. Palvo minua vähän, sitä tänään tarvitsee. Sano, että olen kaunis, että olen ihmeellinen. Palvo minua vähän ja sinut siitä palkitaan. Sillä palvottuna pystyn melkein mihin vaan. Katso mua kuin kuningatarta, sulle tahdon se ollakin. Ja liehittele kuin ruhtinatarta, hellihan sittain silkkisiin. Sano, että hiukseni